Tervetuloa meidän minun ja Eetun podcastiin ja onko sinulla jotain sanottavaa nyt Eetu tähän alkuun? Te kaikki, jotka katsotte tämän, niin this is fucking cringe. Että ei siinä. Eli muistatko se aina ennen kuin me pelattiin tai säädetään paskaa, niin se sanoi, että me pitäisi nauhoittaa niin kuin meidän keskustelua. Sitten meillä on kuitenkin ihan vitun sairaat keskustelut muutenkin, niin. Mun mielestä kyllä kissan laittaminen uuni on kyllä ihan tavallista, et sä muka laita. No siis, kyllä se on, mutta siis se menee vähän niinku muutama niinku askeleen, vähän ehkä korkeammallekin vielä tosta, tai no, matalemmalle media. Siis mä säilytän yleensä jääkaapissa, mut sitten kun haluan paistaa, niin keskitasolla. Siis niin, siis just hänen niinku Gorenan nahat niin, siellä jääkaapissa. Se oli vaan silleen, että niinku, laitat sä oikeesti mikroon, niinku, että onko se niinku mitään väliä, että uunissa paistuu vitu hyvin. Niin, että kai ja sitten uunista tulee vähän semmonen niinku mureempi ja niinku semmonen mehevämpi ja sitten mikro vähän niinku semmonen. Niin mä oon huomaa niinku se. Siis niin. Niinku mikrossa vähän niinku semmonen keinotakaisempi ja niinku semmonen vähän niinku. Jos vertais niinku silleen, että sä pelaisit niinku koneella tai sitten, niin se on se niinku uuni. Ja sit kun sä pelaat mikrolla, niin se on niinku konsoli. Mikä vittu vertauskyvä toi? Ihan vittu hyvä kyllä. Okei, siis. Niin, eli sitten siis mikro on PS4, tai no ylipäätään niinku pleikkari. Ja sitten ei, vittu PS4 vittu hyvä. Mut siis niin, se on mikro. Ja sitten on leivänpahdin, se on siis tää Xbox. There, I said it. Se on vittu quote vittu. Niin, just niin. Vittu. Artu 2017. Ei oo vielä. Okei. Voi kyrpi. Niin siitä puheen ollen. Ajatko saada uuden vuoden suukon? No siis yleensä mä en saa sitä, vaan mä menen vaan joltain ohikulkeelta, otan tietysti tisseistä kiinni ja sit vaan muiskautan siihen poskelle. Tai huulille itse asiassa, mut. Joo, kun vittu nyt poskelle. En mä tiedä saan mä sitä, mut hankin sen. Niin, sulla on sun tavat, niin. Kuulostaa kiintoiselta. Kiitos. No hyvä, että sulla menee aika niinku selvästi nämä päivät sillä, että. Entäs sulla? Aiotko saada sun mutsilta uuden vuoden suukon? No se on vielä vähän sietään. Niinku saa nähdä, että miten me niinku playouttaa sen, you know. Niin, että kuinka paljon se täytyy maksaa silleen niin. Niin, ja sitten kato, että riittääkö rahat vielä sitten enää joululahjoihin. Niin, että. Hetkinen. Mulla ei vielä niinku. Uusi vaso joulun jälkeen. No siis, kyllä mä nyt sen tiesin, mutta Oot kyllä ihan vitun tyhäämä oikeesti. Mut siis niin, kato kun ne rahat, tai osa niistä rahoista menee siis kato siihen, kun pitää kuljettaa toi yksi ruumis tuolla niinku meidän takapihalle, niin pois, että ei tuu mitenkään niinku naapurit ihmettelee sitä hajoa, mikä vittu oli mua niitä pihalle, niin se on niinku vähän tämmönen pieni ongelma, mikä on niinku työn alla. Siis jos haluat apua, niin siis kysy vaan meksikolaisilta, ne tekee se 20. Siis niin, tai mikä vielä parempi menee nytkin Afrikkaan, niin siellä eikö se ollut se 2 euroa päivässä? Ei, ne tekee sen melkein ilmaiseksi. No niin, ainakin jos vittu piiskalla niinku heiluttelee sinne, niin kyllä sitä ainakin. Ja sitten, ajattele kun hauskaa se on sitten, kun Ville tulee tänne, se on silleen mitäkään vittua täälläkin on meneillään. Vai tuleeko se? No, mennä kyllä varma, että se meni niinku polttelee ruohoa tonne, niin. Niin, että mä en tiedä löytääkö se näin tahkas. Niin, yleensä se käy niin, että se tulee ryminällä alas noita portaita ja. Joo. Unohdetaan, että mä koskaan olin sanomassa mutta tästä nyt tuli seuraava aihe meille, niinku yksi tommonen fani lähetti meille tällaisen idean, että mikä olisi niinku tuleva peli, mistä on niinku tosi hype niinku 2017? No semmonen, missä sä voit niinku ihan vaan raiskaa ihmisiä, että sä voit valita ihon väriä, et tumma mies. Sitten kahvi tumma pahto. Niin, tumma just se on. Yön Timo. 3 semmoista. Ai yön Timo niinku se niinku he runs to the night and you know slays all the bitches, you know. Se Starlight. Siis joo semmonen, mut sit silloin niin? Ihan vitu jäätävä musta mamba. Sit tiedät sä, et oisko tarkoin mittoja niinku löytyykö? Aina 10 niinku ihmisen väleissä voit niinku pidentää sun kyrpää puolella sentellä. Et sun pitää niinku edentyä niinku pienissä askeleissa eteenpäin. Niin ja sit kun sä saat leveli, niin sä voit niinku. Kunnes sun mambasta muuttuu pyyttöön, niin you know. Kuulostaa tosi kiintoiselta, kiehtova peli. Se on näköjään niinku, sulla on kova intohimo niinku siihen peliin ja sä oikein todella toivot, että se tulisi mahdollisimman nopeasti niinku
Niin ja sit julkaista. muutenkin tulee Eurooppaa, mä oon kuullut, että semmonen tulee Eurooppaa vasta viikon päästä, kun se on julkaistu tuolla Pohjois-Koreassa. Niin. Se on kyllä vähän sad. Pirkinen ne vitu japsit saa aina kaikki ennen. Niin. Ainut Et mitä mä kyllä tiedä. saa... Mä aion kyllä ehkä hakata sitä peliä ihan huolella, koska mä haluan päästä isommaksi levelliseksi Niin siihen. ajattelin, se on semmonen vitu, kun on junakyrpä. Semmonen... Niin. Et sit kun, tiedätkö, kun on nää Christmas-nupit, jotka hankkii ne pelit aina joulun, et äiti sama tän peli. Niin. Niin sit kun ne menee siellä, niin mä oon häkännyt sen peli, että mä voin raskaa muitakin ihmisiä, mitkä pelaa sitä peliä. Niin, että et sitten tarvii niitä tekoälyjä enää raskata, vasta sä voit mennä niinku... Niin, että se on semmonen, tiedätkö, Rape Master. Niin. Et ihan vitun legit. Se on vähän niinku joku tämmönen... Niinku sinänsä niinku joku... Vaikka nyt joku Agario, verrataan nyt vaikka tommoseen jännää peliin. Just Niin, semmonen että sä alussa aloitat... isot hitaat ja pienet. Niin, että sä aluksi vaan syöt niinku niitä vitun pieniä palleroita, sit sen jälkeen kun sä Eli kasvat... valkoisia naisia. Niin, niin. Niin ja sitten sä vaan kasvat ja sitten yhtäkkiä tulee vastaan joku toinen niinku... Semmoinen mustan mampan omistaja. Ja sitten perseeseen vaan vittu, kunnes tulee suusta ulos ja sitten sen jälkeen sun kasvaa vielä lisää. Ja... Et taitaa vähän revähtää siinä, mutta Niin juuri näin. Ja sitten... Voiko sinne mitenkään niinku käydä huonosti siinä pelissä? Vai onko se niinku vaan jatkuvaa raiskasta? Se on vaan tommosta sitten. Mä ajattelin, että... Siis mä oon kuullut huhuja, että siihen tulee semmonen poliisijuttu, että... Se on niinku, tiedätkö, vähän niinku GTA-tyylinen, että poliisit on siellä ja tälleen, et... No minkä sellaisia ne poliisit on? Onko nekin niinku niitä valkoisia naisia? No siis, jos sä oot tarpeeksi sun levelinen, niin sä pääset raskaa poliisiakin. Se on niinku tosi hieno niinku, joka antaa väriä siihen peliin ja sitten tekee siitä niinku... Niin, et se on tosi uudelleen pelattava ja... Siis niin. Se takaisin vähän potkuisen peliin, kun ajattelee, että aluksi juoksin tätä poliisin niinku pakoon ja sitten seuraavassa käänteessä yhtäkkiä ne juoksee sua pakoon niinku. Niin, että se on niinku uudelleen pelattava ja tosi paljon kontenttia ja DLC kuulemma tulos. No joo. Mä oon kuullut, että se tulee myös voice-lineja esim. Niinku, et mitä isompi levelinen saat, niin sä voit aina unlockkaa ja joka raiskauksessa saat vähän kolikkoja tai jotain niinku valuuttaa siinä pelissä. Ja voice-lineja esim. It's raping time ja Niin tietenkin. time to stop ja just niinku tämmösiä ihan basic, kyllä sä tiedät. Niin. No siis joo, kuulostaa todella hyvältä peliltä. Saattaa, että minä itsekin voisin hankita. Joo, kyllä, juuri näin. No niin, mikäs olisi seuraavana? Ootko muuten lähiaikana kattonut mitään hyvää leffaa? Mä en oikein tiedä En mä mun mielestä oo. Joo, nykyään täällä leffomaailmassa, tai no mikä onkaan, mitkä tuottaa sitä, niin se on ollut vähän heikomman puolella. Niin, että se ei niinku oikein onnistu, niitä pitäisi vähän niinku yrittää nostaa niitä bisnestä, että muuten se niinku saattaa käydä vähän huonostikin. Mutta mä oon kuullut, että sä oot lähettää nostanut uuden pelin nimeltä Overwatch. Mitkä on ne ensin vaikuttelemat siitä pelistä? No siis mä ostin tänäkin niinku alle viikko sit ja mä oon hakannut tätä aika helvetisti, et mä oon jo nyt jotain 33 levelinen ja Oho. kompissa on tullut aika paljon käänteitä ja tämmösiä vastaan, että on kyllä mainio. No, mikäs on se sun lempisankari siinä pelissä? No semmonen kuin Suklaapoika, elikkä Lucio. Sitä on Niin tullut hakattua ihan paljon. Jaa. No sehän on se pillihiippa. Nei. Joo. Onko se, viet sä paljonkin niinku taskusta tavaraa? No siis tää peli oli alennuksessa sitten kun huomasin, että voi ostaa vähän lisää kontenttia, mistä voi saada niinku täysin hyödyttömiä pikseleitä, eli skinejä tähän peliin. niin. Tietenkin mun piti ostaa vähän noita lootboxeja. Mä ostin jotain paljon, mä ostin jollain 500. Tuliko Mä en mitään? edes tiedä. Siis mitä? Tuliko sieltä mitään hyvää sitten? Loppujen lopuksi. No siis mulla on kaikki skinit kaikille tyypeille ja no siis mä hakkaan pelejä enemmän kuin mutsia, mut Niin. Mikä vittu nää meidän keskusta oikein
Helvettiä. Mut siis kyllä siskokin käy. Jos ei mutsi oo maisemissa. Imee tosi hyvin. Wink wink. Eli sehän on se Niilo sun sisko, eiks niin? Niin, tiedätkö, mä en vien sitä hihnasta tuolla pihalla, kun sen pitää päästä pissalle. Vähän Pitääkö sun pitää jalkaa pystyssä, kun sä ite jaksa? Joo, se on vähän vituttaa, kun se saattaa roiskahtaa vähän jalalle. Tuleeko se sitten rankaisu? Mitä? Tuleeko sitä rankaisu sitten nyrkistä vaikka? Siis ei, kun yleensä mulla on toi vyö, niin se on tosi kätevä, kun se on semmonen tosi löysä, niin sillä vaan mäiskäse. Niin. Semmonen nahkana. Varmaan kuuluu semmonen napakka napsahdus siitä perseestä, kun vetää lujaa. Siis en mä viitti lujaa sillä vetää, kun se on tietysti aina yleensä seinällä aina kiilotettu ja tälleen. Sitten mulla on tää mun tavallinen vyö, mitä mä aina käytän, niin sillä mä aina tykkään läiskiä sitä, kun se on semmonen basic ja semmonen tosi luotettava. Mikä on sinun lempi-imurisi? No siis semmonen, mulla on siis tosiaan kotona, ostin ihan äidille syntymäpäivälahjaksi, kun mutsiaan tekee nää kaikki kotityöt, niin ostin semmosen kuin Nvidia GTX Imu Power 3 tonninen. Tosiaankin. Okei. No niin, eli tää on kans tämmönen vähän erikoisempi kysymys tullut, että kuuleeko kuurot ihmiset, kun ajattelee? No siis, no ei helvetissä, koska kun ajattelee, niin kyllä sä puhut itsellesi. Siis sehän on loogista, että sä puhut itsellesi, kun sä oot kuuri ja ajattelet, että... Et mä näen, että mitä niinku outoa siinä olisi, että sä puhut vaikka sä oot kuuri, että niinku... Sä vaan oot. Okei. No entä tää on itse asiassa, mitä me ollaan käyty jo niin kuin näissä aikaisemmissa podcasteissa, niin tää on semmoinen kysymys kuin, että näkeekö sokeat ihmiset, kun ne uneksii? No siis, tietenkin, että jos ne on nähnyt ennen, niin... Tai jos ne on syntynyt niinku sokeina, niin... Kyllä ne tietenkin näkee tissejä ja pippeleitä. Niin kuin kaikki tavalliset kiimaiset 15-vuotiaat. Imee tosi hyvin. Kuulemma tiedon mukaan, että ne näkee niinku 40% enemmän painajaisia kuin semmoiset henkilöt, jotka pystyy niinku nähdä niinku ihan oikeassa elämässä silleen, niin se on oikein niinku synkkää tai silleen ajattelee. Ja sitten kanssa, että niitten unet on vähän erilaisia, mitä meidän unista. Niin kuin voisi ajatellakin, kun ei siis tosiaan näe niinku ihan jokapäiväisessä elämässä niinku toisenaan yleensä vittuakaan. Niin näkeekö he siellä muuta ehkä niitä? Imeet. No, pitää kai sitten mennä kysymään. Joo. No, eikö se Niilo ollutkaan se niinku sokea? Niin, sen takia se onkin kiva läpsi, kun se ei taju, että mitä tapahtuu. Sehän on kuin paskattu orva maareissa. No siis, vähän heikko lainaus. Okei, joo. I give you that, joo. Tuo on ihan paska. Okei, mutta keksi uusi venä. Mikä olisi nyt tosi osuva, hyvä ja sitten hyvin tarmokas? Mietitään. No siis, pakkasen raiskama pulkan naru kävis aika. Oi! Siinä tuli vittu. No niin, saattaapa nyt olla, että tämä podcasti nyt on aika loppua tähän, että onko siellä jotain vielä sanottavaa ja ennen kuin niin että tosiaan tätä ihan tälle betalle tiedoksi, että minä en siis tosiaan, minä vain kuritan tätä. Hän ei ime. Sillä, niin. Joo. Että minä en joo, Sankkonen HD kiittää ja kuittaa.